Reippaita. Mä oon Riina ja oon 14 vuotta. Mä oon Anni ja mä oon 13. Mä oon Emmi ja mä oon kanssa 13. Ja me ollaan kaikki harrastettu 6 vuotta partiota. Me ollaan iloisia ja reippaita ja positiivisia partiolaisia. Ja me asutaan Nurmijärven kunnassa pienessä kylässä nimeltä Rajamäki. Meidän lippukunnan nimi on Rajamäen metsänkävijät ja se on Uudenmaan partiopiirin suurin lippukunta. Ja Suomen kansalliskirjailija Aleksis Kivi on Nurmijärveltä kotoisin. Ja Poppis Suomella asuu kanssa Rajamäellä. Ja me oltais tosi innokkaana tulossa tähän kilpailun mukaan, kun me ollaan tosi innokkaita kisailijoita. Ja sitten... Me haluttais tosi kovasti siihen kisaan mukaan ja me haluttais uusia kokemuksia ja sitten me halutaan oppia uusia asioita ja saada uusia ystäviä.